Alalaude, ritilä ja selkänoja. Alalauteen asennus aloitetaan toisesta päädystä, koska rungon takaosa jää ilmaan. Pääty ruuvataan paneelien alla olevaan kannakepuuhun. Kun päädyt on ruuvattu seinään, asennetaan rungon takaosa, joka tulee 4 ruuvilla rungon päätyihin kiinni. Kun runko on valmis, asennetaan otsalaudat samalla tavalla kuin ylälauteessa. Ylemmälle otsalaudalle käytetään korkeuden mittana alempaa otsalautaa. Otsalautojen rakotulkkina toimii sama rima kuin ylälauteiden kohdalla. Lopuksi valmiit lauteet käännetään paikoilleen. Lauteiden väliin asennetaan ritilä, joka yhdistää ylä- ja alalauteet mukavasti. Asettele valmiit ritilän osat alalauteelle. Mittaa ensin lauteiden väli ja laske monta ritilää lauteiden väliin mahtuu. Muista laskuissa ritilän välit. Kiinnitä ritilät runkoon mittauksen mukaan. Poraa ensin ruuveja varten reijät, jotta listat eivät halkea ruuvatessa. Käytä ruostumattomia yleisruuveja. Kiinnitä ritilä lauteiden rungon sisäosaan kiinni. Käytä alareunaan rakotulkkia, joka nostaa ritilää sopivasti ylöspäin. Ruuvaa lopuksi ritilä kiinni lauteiden sisäpuolelta. Selkänojaan tarvitset 2 lautaa ja niitä yhdistämään 4 riman palaa. Kiinnitä rimat lautoihin 4 kohtaa. Nosta valmis selkänoja lautojen päälle ennen ruuvaamista, näin saat kätevästi oikean korkeuden selkänojalle. Ruuvaa selkänoja lopuksi seinään kiinni lautojen välistä.